Hieno. Joo, sä ootkin fiksu, mutta sä meinaat, että en mä yksin leiki sen kanssa. Iho. Noin. Oi vitsi, meinasitko tehdä temput mulle, että pistät, että muka kiskot kauheesti ja sitten päästä kiinni. Pikkasen ihmeessään. Noin. Se vähän muutenkin ihmeessään. Hieno vauhti. Vauhti. Täällä on vähän lihakset lämmiteltyä. Vähän niin. Ollaan sitten vetreitä, kun otetaan kelkan kanssa matsia. Jes, hyvä. Hieno. Hieno vauhde, mikä likka. Kiitos. Kun annetaan sen tutkia, sehän on teipas, kun se tutkii näin. Nimenomaan, koska se ei ole tullut, niin ei, tähän. Kyllä, kyllä. Hieno se siinä. Sä voit kehua sitä koiraa. Ja sitä, kunhan pääset siihen sillä lailla, että silittele etäisyydelle, niin silittelet oikein kunnolla sitä. Se on vähän vielä tuonne, että pitkä mäyräkoira maulta menee. Tiukemmalle. Se ei varmasti kuristu, joo, vaikka sen laittaa siihen viimeiseen. No, ei selvästi. Pesää tehneet noi kelkat sinne. Pitiks mun sen kelkan vierestä tai koira? Juu, sun, sä veet itse ihan kelkan vierestä ja koira saa valita, tuleeko se kummalta puolelta kelkka. Sut on Tarja pongattu jo.
vastaan. Mä kans saattelin, mut ihan saman huomas. Mä pystyn ne. Ole, anna mulle se. Kuule suosittua. Tuu tänne päin sitten, niin saa kohta kutsua koiraa. Ja nyt on kutsuttu se koira, kun hän antaa luvaa, niin ei oo mikään tottelevaisuusliike. Vaan saa kehua ja innostaa oikein kovasti. Oi, jos tärkeintä, että koira on. Äsken koulutellut saa ihan selvästi. Kumppa tulee tullua. Pitääks mun ihan seistä? Ei, sä voit vaikka hyppiä tai konskia tai tehdä mitä vaan sitten. Ihan vaan koiralla on kiva ja tullaan kiva. Molemmista on kiva, kiva päästä. Sun vaan! Se menee muuten tuonne kattoon, missä mä olin. Jee! Vau! Ihan hirveä!